Viestitään hetkeen, valitse jompikumpi pakka. Te, jotka valitsitte tämän, ja heidän oma tulkinta kiinnostaa, käy mun sivuilla taikaelina.online. Tässä hetkessä viesti on tosi selkeä sinulle. Anna itsellesi anteeksi ja päästä irti vanhoista syyllisyyden ja arvottomuuden tunteista, mitä sä kannat sun sydämessä. Näistä on tosiaan aika luopua ja luopua myös sellaisista ajatuksista, mitkä ei enää palvele sua, jotta voi tulla uutta hyvää tilalle. Ja käytä erityisesti jotain luovia hetkiä, niin ne vetää puoleesi sitä, mitä sun sydän oikeasti haluaa. Ja te, jotka valitsitte tämän pakan, teille taas viestinä on se, että puhdista ja suojaa sun omaa energiakenttää nyt huolella. Sä tarvitset nyt kaikenlaista vahvistumista, uudistumista ja myös sellaista lempeyttä sun omaan elämään. Syksyyn ja loppuvuoteen näkyy paljon uusia asioita, mutta sitä ennen just tällaiset raskaat asiat, tarpeettomat jutut tulee jättää taakse, jotta kevennyt ja voit paremmin. Niin silloin myös etenet paremmin.